Näyttää siltä, että kuumeesi on laskenut. Kuka sinä olet? Minä olen lääkäri, joka paransi sinut. Kiitos. Voi kai sitten tästä lähteä. Nuoruuteni salaisuus? En mä sitä kysyn. Voin kai minä sen sinulle kertoa. Missä Luffy ja Sanji on? Unohda äsken. Luffy, mitä sä teet? Mä oon menossa piekseen yhden tyypin niin, että me saadaan uusi kumppani, joka on poro. Häh? No jaa. Kumi. Mitä mä oon tehnyt? Passuka! Hei poro, älä juokse karkuun! Nyt susta tulee mun uusi kumppani! Jätä mut rauhaan! Saat sanoa mitä tahdon! Sä oot nyt mun poro! Aaaaaaah, what's up?